nopea kauppakassa, niin hinaa tunnetusti pari pakettia pirkka, kahvia, tomaattia, kurkkua, banaania, lämmin kuppia, suklaa, pistaasi, palkkan, maitoa, taikarousleipää, beetseliä, kebappia, tunaa. Jotain hyristelun perunaa keittojuureksi. Mansikka tuutteja. Kananmunaa, juustoa, eetvarttia. Mehua. Juurettia. Kauppaan meni 42 euroa ja näihin kaksimaisiin tunnelmiin. Joo, on ollut kiireinen päivä, on noita asioiden hoito ollut ja kaupaskäyntiä ja muuta. Ja siellä laitettiin vanha näyttö tuonne takaisin ja koska. Tämä lähti tuonne takuuhuoltoon ja siinä on se kosketuspaneeli siinä edes, mistä säädetään virrat pois päälle, niin siinä on joku häikkä, niin piti käydä viemässä takaisin. Sitten tuli käyty kierrätyskeskuksessa ja sieltä lähti 18 eurolla leffoja. Killer Elite. Ei mitään haju, että millainen on. En ole edes nähnyt. You, Me and Dupree. Merijalkaväen mies. Felon. District 9. Yllättävä uusia elokuvia oli, että Panttivanki, Bruce Willis, Black Death, no tosissaan pari euroa kappale kaikki, että The Hills Have Eyes, leikkaamaton ilmeisesti. Rapad de Elite. Ei mitään hajua. Joo. Siinä tuli 9 DVD-elokuvaa 18 eurolla. Että. Mutta nyt lähdetään kohta puoliin tuohon ruoan laittoon.